No niin, lähdetään kattelee ykköstä. Radan nimi Legendaarinen. Tää jännittää, että mitäs legendaarista täällä. Oletettavasti tänne. Ehkä. Kyllä se varmaan tänne on. Musta nuoli. Tätä pitkin. Selvä. Hyvä. Jahas. Joo. Semmonen. Sitten tässä on chicken line. Kyllähän tuo on ihan komealta kalskahtava. Uskon itseeni. Oi roppi se. Kokeillaan. Joo. Kiviä on niin paljon, että niistä on bermiksikin. Ui. Oli jännittävä homma. Kerta kaikki. Jyrkänneks sanovat. Okei. Okay. Ai helvet jumalavissa. Tää menee ihan siunaamiseksi. Kristus. Enkäs kanssa tämä risteyty. Oho, ottaa reisiä. Ja käsiä. Ei oo kunta. Semmonen.